Tänään ollaan taas ammattikalastajan matkassa. Nyt ollaan Viitasaarella ja Kuusio Marko on ammattikalastaja täällä. Tämä video on tehty Hätälän kanssa yhteistyössä. Ja keli on tämmönen aika mielenkiintoinen. Vähän pyryttää lunta koko päivän ja katsotaan miten se nyt menee. Minkälaista oli kyy? Vähän pöllytti lunta. Aha, tuohon kato vetonaru. Päätynaru. Ja aina laitan, olkoon miten korkea verkko hyvänsä, niin kumpaankin päähän noin 5 metriä ylimääräistä narua. Eli se ei saa jäädä tiukalle tämä. Ei silloin kyllä kalasta kovin hyvin. Nyt pitäisi sitten lähteä aukaisemaan kahtomaan alas. Ei ole tuo jäätä tullut yhden kahtoman kerran jälkeen. Ei yhtään. Tuohon avannot. Se on erittäin tärkeää, että nämä merkataan kunnolla nämä avannot. Mutta vielä muutama. Poukataanpa siinä. Kyllä täällä jotakin on, sen verran jytkyttelee. Tässä vaiheessa kun tietää, että siellä jotakin on, niin otetaan tuo foksi tuohon lähelle ja katsotaanpas ensimmäistä verkkoa, onko se antanut miten saalista. Mä otan tuota liinaa samalla aika paljon mukaan tuohon, niin mun ei tarvi sitten tuota alasta erikseen nostaa sieltä. Eli mä otan tänne liinaa aika paljon tänne jäälle. Siinä on ensimmäinen kuha. Hyvä tällä puukon hamarapuolella. Sitten jos ei lähde tulemaan kunnolla, niin ottaa tuossa samalla veret pois. Niin se oli myötämielinen kala, ei ollut paljon sotkenut. No niin, sieltä tuli toinen kuha. Tääpä se oikea oppinen henki pois ja sieltä tuli semmonen 1,4 kiloa tämmönen kuha suunnilleen. Siellä on matikka. Ylivoimasti pahimman sotkun tekee verkko ja tiukimman sotkun niin kuhaa. Alkanut verkon nostoja heti muutamaan kuhaa. Taas tuli matikka. Mennään katsomaan minkälainen. Henki pois ja verestys. Kituskannen tuosta, ei niitä torvia lyö pois. Kato, nyt alkoi täältä matalemmasta päästä tulemaan matikoita. Tuolla on selkäpakka tuolla, missä on vetonaru ja semmoinen kuin 9 metri selkäpakka. Näköjään siinä ympäristössä nyt on matikka viihtynyt. Täällä 9 metriä on matala. Meillä se on syvä. Ihan verkon päässä. Ihan verkon päässä. Siinä kato pääty siihen. Tämä matikan liikkuminen vaikuttaa aika pitkälti. On ollut kyllä tosi lumisia ja suhkostuulisia keliäkin. Niin tämmönen oikein pöpperä keli, huono keli, niin niihin ne sanoo, että silloin matikka lähtee liikkumaan. Ja tää on jopa tietynlainen harvinainen päivä, että on muutakin kalaa jo näin paljon tullut tähän mennessä. No tämä on keitelee varmaan tumminta vesistöaluetta, aina mitä lähdetään tästä menemään etelämmäksi, niin sen kirkkaammaksi menee vesistö. Ei tämäkään hirveän tummaa oo, mutta on se semmoista tietynlaista humuspitoisuutta on täällä. Siinä on semmonen ravintolafile tulee, tässä on semmonen noin 900 vähän yli rammanen, niin siitä tulee noin 200 ramma fileet. Muistakaa, hyvät ihmiset, 42% on maksimisuunnilleen kuhan hyötysuhe, että kilosesta ei tule 0,5 kiloa millään filettä. Jos joku sanoo, niin kyllä siellä on rankaa mukana. Suurimmat taistelut käydään kyllä tällä järvellä, että sen jälkeen jos aletaan fileroimaan, niin se fileerointi on kumminkin, se on väärin sanottu, se on lastenleikkiä, mutta se on kumminkin tänne taisteluun nähen, niin se on aika easyä hommaa sitten. Lähdetäänkö vetämään verkkoja alle? Puotetaan se tuonne kerralla, niin siinä voi joskus säästää aika paljon verkkoa, kun se jää tuonne. Se reppii monesti tuohon avannon reunoille, niin seuraavalla kerralla meet, niin siellä voi olla 2-3 metrin reikä. Se on johonkin tarttunut, et sä tunne sitä välttämättä. Eli nyt tästä lähdetään vetonarusta. Jos tämä luiskahtaa, niin meille jää vaan toisesta päästä
verkko sitten kiinni. Nyt on sama mihin ilman suuntaan me lähdetään tätä vetämään. Mä oon käyttänyt yleensä muttereita ihan täällä narun yläpuolella, mutta nyt on aika hyvää uppoavaa narua on tämä tuota, niin mä en enää niitä muttereita ala tänne solominaan sijansorkalla kiinni tähän naruun. Ainahan siinä se vaara on, että tämä naru ei painu varsinkin tuolla, missä tehdään kairareikä. Tällähän me voidaan sitten, kun me mennään tuonne, no tuo painuu nyt, se näkee tästä niin hyvin. Se painuu. Nyt me lähdetään tuonne. Nyt alkaa verkon nosto, eli tuolta naruavannolta nostetaan se naru tonne, sinne vien tuo kela. Ja sitten siinä kelalla on tuota narua, kävellään tänne kokemisavannolle tuohon. Ja sitten sitä lähdetään vettää verkkoa tuonne. Kelalta rullaa samalla narua. Sitten kun verkko on koettu, se puoletaan takaisin. Kävellään tuonne, missä on tuo kela. Ja kelan kanssa vejetään verkko takaisin jään alle. Ja sitten kävellään takaisin, irrotaan tuo kela ja kiinnitään verkko takaisin tuonne paikalle. Vähän semmoista ramppaamista. Nyt aivan katsoa, mitä sieltä tulee. Nyt on sitten tosi vaikea, mä tuossa Samullekin sanoin, niin täältä alkaa sitä alasta kaivelemaan, että kato, syvässä vähän isompaa kuhaa, että siinä on nyt semmonen lähempänä 3 kiloa. Kyllä tää 3 kuha on suunnilleen. Vai mitä sanoo? On se jo, en mä ikään tommoista nähnyt, mutta on se. Etkö? Jaa! En mitään. Jaa. Mitä isompi kuha, niin sen vähemmän se, varsinkin jos ei ole reikiä ylimääräisiä verkossa, niin se ei pääse pujottelemaan täällä. Mutta sitten tuommoinen oikein solakka, joku 800-kiloinen, niin se kuule pyörittelee täällä ja niin se tekee vaikka minkälaisia temppuja. Jotakin on tapahtunut tämän syvän matalapaineen jälkeen, että kala on nyt liikahtanut. 3 filettä on tänä vuonna tarvinnut heittää sivuun. Heti jos on vatsakalvossa reikä tai tuota, muuten se tuntuu, että se vähän meinaa hajota, niin ei semmoista voi tietenkään. Vaikkei se kala haisiskaan. Se on se yksi tärkeimpiä asioita, että sen pitäisi meidän kaikkien kalastajien muistaa, että huonolaatuista kalaa ei voi laittaa maailmalle. Kato, ihan verkon päässä taas. Se on aina tuo löysä kohta, eli ihan tuo mikä on tuolla verkon päässä. Se jostakin syystä se tuntuu, että se hokee imasee sen kalaa. Pääsääntöisesti laitan elävät kalat pyöreinä. Että mitkä on ollut elävät kalat. Niin. Pääsääntöisesti verkon elinkaari on maksimissaan 1 vuosi. Tai ei, se on väärin sanottu maksimissaan, mutta sanotaan, että keskiarvo. Se kuule hidastuu sun päivä, jos sulla on tosi riekalaiset, kun se pääsee pujottelemaan niin tällä talvella, niin päivän mitta kuule pitenee aika huomattavasti. Nyt jos näitä sotkoksia oikein on hirveästi ja sekaannuksia ja reikäisiä verkkoja, niin et sä meinaa alkutalvesta selvitä millään. Kato, sulla menee pimeästä pimeään ennen kuin sä pääset. Sitten kun sä käsittelet ne kalat, sä toimitat ne tuonne konttiin, joskus menee vähän kauppaa, niin se on hyvin äkkiä 13-14 tuntia se päivän mitta. Ja aamulla taas lähdet. Eli noin 5 päivänä viikossa, sitten 1 päivä on huilipäivä ja sitten vielä 1 päivä niin on verkon selvityspäivä. Huoltopäivä. Eli nyt on ensimmäinen jata käytetty ylhäällä ja sitten on vielä 4 jäljellä. Siinä on aina yhdestä konkuavannosta lähtee 2 suuntaan verkot. Tuossa menee joku railo tuossa, niin se jäi kuulemma yli oikein. Kannata nyt ainakaan lähteä. Se joku katiska olisi vissiin tuolla railon takana, mutta ei käydä nyt katsomassa sitä sitten ollenkaan. Tämä on se kaikista pahin painajainen. Siirretään vähän pulukkaa tuonne sivuun ja annetaan vähän. Älkää ajamassa vähän jälkeä. Tietenkin peheviä kyyti, kun paljon lunta alla ja iso ahki on tässä. Olispa täällä kallaa vähän edellä. Nyt alkaa seuraava jatan kokeminen, eli siellä kaivetaan auki tuota kokemisavantoa
tässä on naru kaivettu. Se on vejety tuohon kelalle kiinni, eli tuolta kun aletaan vettää narua, niin tää kela alkaa pyöriä. Oliko se verkon päässä? Se oli verkon päässä. Siinä ei ollut mitään, mutta kun se yksi sotkos. Mähän sanonkin, että tuo alako liian hyvin meillä. Äskeinen verkko oli ihan tyhjä. Elikkä tästä tonne päin. Ei mitään. Oispa tossa jotakin etessä. Onko se näin iso kuho? 18 kiloa. Se olisi aika hyvä. Vähän tämmönen loskakeli täällä. Oikein mukava keli. Viimeisen päälle lunta jäällä. Jää painuu ja sitten vesi nousee jäälle. Kato. Siinä on kaksi. No on kolme. Ei kun kolme. Mitä? Joo. Matiikka ja kaksi. Ja ihan verkon päässä taas. Joo. Saat vähän aikaa odottaa, että se on kolme kallaa ihan verkon päässä. Matikkaa meni kaupaksi, kun vaan sitä saisi. Keittonahan se on yksi parraita. Joo. En tiedä, etko itse miten syönyt. Joo, mä nyt en... Sen mitä katiskalla sain ja sitten koukulla on tullut pari ja sitten ihan pilikkimälläkin. Joo. Niin jos sä... Madekeittoa on sitten tehty. Joo. Kyllä. Ootko itse haaveillut ikään ammattikalastajan urasta? Eikö mä aina päin. Mä oon joskus, kun mulla on käynyt puoleksi mielessä, niin mä oon jo hylännyt sen siinä. Vaikka kynsillä. Oi! Kato mikä on. Ensimmäinen ahven kuule tältä selältä. No niin, nyt ammattilaiset pilikkimiehet. Mitä tämä painaa? Ei se kiloa. Ei ookko. Ei millään. Se on 900. En usko, että niin. Ei 600. 600-700. Ai se on niin pieni. Joo, ei täällä. Kato, meillä kun kilo on, niin se pitää olla metrin pitkä. Rokotiilit vaan kasvaa. Monesti niillä on mahaa valakone, mutta tuolla näkyy, että on mahassakin kuvia. Joo. On se pakko olla kahden. On se kahden tulee. Kato. Ui. Oi. Puhutte, että ei tuu kaloihin. Oothan laitut sen puukon piiloon. Siinä ne alakot. Jaha, en huomannut. Oletteko pistänyt huomioon, että yleensä verkon päässä on kaloja on, ollut? Joo. Ja se ei oo ihan... Tää on monta verkon päitä tuonne. Kato, onpas... On harvinaista sitten, että näin monta haukea tulee. Välillä voi olla semmosia viikko, melkein kaksi, ettei ensimmäistäkään haukea tule. Melkein 100 verkkoa oot kahtonut sen kahden viikon aikana, niin voi tulla ensimmäinen hauki. Tuossa on jo ihan työsarkaa taas. Ei tämäkään siis ole vielä lähellekään semmonen, mitä tässä on ollut. Kyllä mä sanon, että se yksi reissu oli sitten tuskallinen. Onneksi oli kaveri mukana siinä, kun niitä sitten tuli niitä kaloja. Kyllä me taisteltiin se päivä silloin. Pimeästä pimeää se oli silloin. Eipä ollut tällä välillä nyt uinut sitten. Eli vuorostaan taitaa olla tyhjä verkko. Taas on elävä kala. Justiinsa on tässä. Mitä seuraava jo möllöttää? Verkko. Viimeiselle jatalle. Siellä on kuulemma 4 kallaa. Onko se kuuluisa musta aukko? Vielä iltapäiväksi semmonen ihan näpsäkkä. Mennään tuonne varjon puolelle paistamaan makkaraa. Niin varjon puolelle paistamaan makkaraa, kun aurinko paistaa. Kyllä. Niin siinä vaan valitettavasti. Kyllä se vähän siltä näyttää. Kyllä. Ja semmonen auringonpaiste siellä. Jotenkin rauhallinen keli täällä taas. Vähän mennä olla sormisen ja varpansa kylmä. Muuten ok. Neljäähän mä tästä sanoin, että voisi olla mahdollisuuksia tässä kahdessa verkossa. Katsotaan mitenkä se alamittainen. Ei täällä oikein kauan aikaa viitit täällä pakkasessa pitkä. Päivän viimeinen verkko. Katsotaanpas. Nuijakin alkaa olemaan aika jäässä, mutta... Tainnut ihan sitä neljää tulla viimeisestä jatasta, kun yksi tuli ensimmäisestä ja nyt on tullut kaksi. Että katsotaan, verkko on aika lopussa. Vähän tuosta lankaa poikki, kun se ei kyllä läpi tule. Ihan hyvä.
on loton tekoa lähettävä tekemään, jos se nyt se 4 sattuu oikein. Seuraavaksi lähdetään paistamaan makkaraa. Istutaan ahkion kyytiin ja alkaa homma olla vähän niin kuin finaalissa. Pisimmät päivät on etupäässä syksyllä. Ne on siellä 16-17 tunnin päiviä ja syksy on aika kovaa aikaa, että siellä ollaan käytännössä joka päivä. Tuossa joskus varovaisesti on laskenut syksyllä noin 2 kuukauden aikana niin 600-650 tuntia tulee. Että siitä voi laskea sen sesongin aikaa, eli se on sesongin aikaa, mutta talviaikaa niin 8-12 tuntia. Että ei se leipä ole ihan niin helppo. Niin kuin tänä päivänäkin nähtiin, niin kyllä on sohjoja ja vettä alkaa olemaan jäällä. Että se on aika työlästä. Siellä ollaan välillä päivänkin aikaa voi olla muutaman kerran jumissa kelekkoja ja vehkeiden kanssa. Ja nostellaan kelekkaa ja että päästään taas eteenpäin. Joo. Eiköhän me tuohon vielä yksi puulinaa veikka, että sinne jo tulee semmoinen hiilas. No kalastajan työssähän tietenkin parasta on semmoinen oma vapaus. Ja joku aamu sä lähet aamu 4 kesällä tuonne ja joskus sä lähet 6, joskus 7. Paikkahan oikeastaan löytyy. Se on, sen voisi sanoa ihan näin suoraan, että sitä joutuu kyllä tuota hakemaan aika paljon noita kala-alueita. Ja niitä on turha keneltäkään lähteä kyselemään. Kyllä ne omat kalapaikat pitää sieltä löytää vuosien saatossa. No onko tässä niinku muikkua tai jotakin? Oh. Niin. Hyvä muikkua. Sä et ole sitä pyytänyt. Ei, se pitäisi olla joko onko nuotta se tai sitten rysää tai sitten rooli. Niin. Hei, siellä vielä yksi makkara. Tässä muun makkara. Minä saatan ottaa tässä eteenpäin. Otat sä heti nappia täältä vielä. En mä tarvitse. Tuo onko tuon menneet. Niin. Päivä alkaa olla pulukassa. Ja saa vielä kuhavilleet lähtissä messiin tuosta ja makkarat on syöty ja pepsit on juotu ja ei kai tässä muuta kuin kotia päin. Kiitoksia videon katsomisesta vielä ja tässä oli vähän ammattikalastajan päivästä, että miten se nyt täällä Keski-Suomen alueella ja mitä alue tätä onkaan. Ja miten se täällä talvella menee ja ihan hieno päivä tuli. Aluksi oli vähän lumisaetta, mutta lopulta tuli tämmönen auringonpaiste ja tultiin sitten tänne varjoon paistaa makkara. No, ei se mitään. Mennäänpä katsoa vielä tuo, minkälainen file siltä tulee. Ja nyt ei pystytä pesemään, mutta ei se sitähän ei oikeastaan loppupelissä tarvitse hirveästi. Ei se tarvitse, kun pyyhkäisee sitä ennen kuin paistaa. Niin joo. Tämä video alkaa olla tässä. Nyt on kotimatka alkanut pikkuhiljaa. Ensin mennään tästä tuonne satamaan ja sitä hypätään autoon ja ajellaan kotia. Tää oli ammattikalastajan päivä. Ihan normaali päivä. Tietenkin makkaranpaistoa ei normaalisti ole, mutta nyt vähän ekstraa oli kuitenkin. Ihan mielenkiintoinen oli nähdä, miten nuo verkot menneet tuonne jäälle. Tietenkään siinä naru uittamisia ei tapahtunut, mutta tavallaan se käytännön työ, että miten se verkko koetaan ja palautetaan pyyntikuntoon. Mutta minä kiitän videon katsomisesta. Palataan asiaan ensi kerralla. Tässä oli päivä ammattikalastajan matkassa Viitasaarella ja palataan. Ei mitään. Kiitoksia. Moi.